Lehdistötilaisuus, pyydän hiljaisuutta. Kiitos. Hiljaisuutta, kiitos. HUPS HJK-ottelu päättyi 2-2. Värikäs ottelu ja poikkeuksellisesti täällä on mukana erotuomari Tero Nieminen ja hänelle esitetään kohta kysymys. Erotuomari Nieminen HUPS TV:stä. Semmoinen kysymys. Ottelussa aika paljon vapaapotku ja rangaistuspotku. Yksi tilanne, mikä oli meidän videon mielessä selkeästi sisällä. Ei yhtään varoitusta. Voitko perustella näitä isoja päätöksiä? Turner's case sekä sitten Chibuken kaatuminen. Miksi kummastakaan ei tullut edes varoitusta? No niin, hyvää iltaa kaikille ensinnäkin. Jos mennään järjestyksessä, eli siis tämä tilanne, josta tuli rangaistuspotku, josta tuomittiin rangaistus, Turner's tilanne. Mun näkemyksen mukaan siis hyökkäjä ehti palloon, eli maalivahtia, ja sen jälkeen syntyi kontakti, jonka seurauksena siis hyökkäjä kaatui siihen. Osittain maalivahdin, niin kuin, ei maalivahdin varsinaisesti niin kuin tietoisesti kaatamana, mutta syntyi kontakti, jonka seurauksena hyökkäjä menettää mahdollisuuden pelata palloa. Ja siitä toimintaan rankkari. Mutta siinä itse rikkeessä ei ollut mitään sellaista, mikä olisi antanut aiheen muihin varoituksiin siitä tilanteesta. Okei. Sitten se Francis Chibuken naa, joka kaadettiin aiemmin, jos tuli vapaapotku 17 metrin rajalta. Rikkova klubipelaaja metrin boksissa, kun rike sattuu. Vapaapotku, ei edes varoitusta. Tilanne oli kumminkin ehkä denying and promising attack. Mutta siis ihan vaan teidän kommentit halutaan tilanteesta. Se tilanne, josta tuli vapaapotku tästä kyllä, täältä näin. Kyllä. Mun näkemyksen mukaan siinä tilanteessa ensinnäkin kun se lähti se keskityspallo tai se syöttö tuolta, ikään kuin ristipallo täältä näin, niin mä samalla hetkellä jäänsin niin kuin katseeni sinne, minne otaksui, että pallo pelataan ja näin kyllä sen itse rikkeen. Ja olin siitä omasta päätöksestäni varma sillä hetkellä, kun mä sen tein. Toki mä en ole sitä pystynyt mistään tarkistamaan, enkä sillä hetkellä toki pystykään tarkistamaan, mutta siinä se hyvä puoli omalta puolelta niin sen, että pystyi niin kuin omasta näkökulmastani tekemään selkeän päätöksen. On se sitten oikein tai väärin, mutta mä olin itse varma päätöksestäni sillä hetkellä. Joo, se oli ihan vasta henkilökohtaisesta varoitusta lähinnä mieleen, ei niinkään sitä vilkkuu, koska me nähtiin vilkkuva yhdestä kulmasta. No, aivan oikein. Aiheellinen kommentti. Siinä varmaan olisi voinut olla myös mahdollisuus varoittaa siitä tilaisesta, kyllä. Kiitos, onko lehdistöllä tuomarilta kysyttävää? Kiitos, Tero. Anteeksi, Ilan. Tosiaan varoituksia ei ollut yhtään kappaletta. Tätä tuntuu jälkikäteen, että olisiko pitänyt keltaista korttia kuitenkin joku kerta näyttää. Menee vähän jälkiviisauden puolelle, mutta jos nyt vastataan tällä tavalla, että omasta mielestäni pelissä oli kuitenkin hyvä henki ja semmoinen pelaajien keskinäinen kunnoitus, että puuttu kaikki niin kuin törkeydet ja semmoiset ikävät tilanteet, mistä olisi niin kuin välttämättä pitänyt varoittaa. Et enemmänkin se on sit sitä, että taistellaan ja tulee rikkeitä ja mä sitten päättää, että varoittaako se tai ei. Ja tänään se ei varoittanut. Ja jälkikäteenkin olen sinut päätösteni kanssa kyllä siinä. Vakuuttajan tuon huoneen. Ei löytetä siihen kantaa. No niin, jos ei ole, niin suurkiitos Tero näistä. Kiitos. No niin, ja sitten mennään itse peliin, ja täällä on meillä tervetuloa Nikolai Alho. Kuinka Nikolai näet tämän pelin tänään? Miten näet pelin kulun? No tietysti alku näytti ihan hyvältä, että 2-0 johtoa, mutta sitten sen jälkeen ei oikein jäänyt mitään käteen, että sitten lipsui ja kurjalaisuus petti ja 2 maalia omia. Niin sanot kurinalaisuus petti, te olette ollut todella kurialaisia tähän asti. Mikä mahtaa olla syynä tähän nyt? Joo, että ei ole päästetty hirveästi maaleen nyt, että se on hyvä asia, mutta tänään niin kuin sanoin, että se petti, että syy en tiedä. Että siellä on 11 jätkää kentällä, että me ollaan joukku, että ei siinä ole välttämättä selkeät syytä, mutta näin tapahtui ja jos me halutaan niin kuin kehittyä, niin näin ei saisi tapahtua. Miten sä nyt kommentoit KUPSin joukku, että oliko se olitteko ensi kertaa vähän jura-alla, jos näin voi sanoa? No joo, jäi. On meillä ollut nytten pelejäkin, muita vieraspelejä, missä ollaan oltu niin kuin samanlaisessa tilanteessa, mutta ollaan pystytty pitämään se 90 minuuttia niin kuin kasassa ja puolustaa, voitettu ehkä 1 tai 2-0. Mutta totta kai pitää antaa isäkäsi, mun mielestä KUPS teki meille todella vaikeaksi. KUPS on hyvä joukkue ja käytti omia vahvuuksia hyväksi, että kyllä oli vaikeaa välillä.
Miten omasta pelistä sen verran viides maali taisi tulla ja aika komea sellainen, kommentoi tuota vaparia aina. No joo, en mä tiedä. Veto etäisyydeltä, niin lähden kokeilemaan. Että upannut kerran aikaisemmin nyt tällä kaudella, niin oli pakko kokeilla, että ihan jees, mutta vähän sellainen plus miinus nolla. Että me kumminkin heitä on joukkueella, että ei sillä ole mitään väliä, kuka ne maalit tekee. Että 2-2 ei tyydytä. Kiitos Nikolai. Älä poistu vielä, annetaan Tuomakselle sitten kommentit KuPSin pelistä tänään tai yleensäkin ottelusta. Miten koit ja näit? No tietysti peliesitykseen siis voi olla niinku tyytyväinen. Mielestäni niinku oltiin hallitsevampi osapuoli ehkä molemmilla puolella, mutta sitten ekalla puolella vähän niinku omista virheistä musta annettiin 2 maalia. Tosi eka maali oli hieno yksilösuoritus sitten vaparista ja silti niinku ei päät painanut vaan jatkettiin omaa tekemistä ja luotiin tarpeeksi paikkoja ja sitten onneksi saatiin maali eka puoli ja loppuun ja sitten toinen puoli aika hyvin painostettiin ja sitten saatiin yksi mutta vähän harmittaa tietysti, että ei saatu enemmän. Niin, olitteko valmistautuneet tuohon klubin vastaiskuun, niin Rapa on varmaan niistä sanonut aika monta kertaa, mutta muutama kerran sieltä tultiin sitten. Joo, totta kai oli tiedossa, mutta on tietysti niin hyvä joukkue, että vaikka valmistautuu kuinka, niin näin voi tietysti käydä. Miten se omasta pelaamisesta? Tuomas, todella loistavia nousuja, hyviä keskityksiä, alkaa sinun rooli aika hyvin naksahtaa nyt kohdalle. Mitä olet itse mieltä? No joo, paljon tietysti tänään pääs nousemaan, että tietysti kiitos niin kuin muulle joukkueelle, että pääsin nousemaan, hyvin rakenti kaverit paikkoja ja tietysti Rapalle että on antanut mulle tommosen roolin, että saa nousta. Niin, minkälainen nyt on väsymystilanne joukkueella tai virkeystilanne, miltä jalat tuntuu joukkueella? No tietysti tämmöisen pelin jälkeen vähän väsynyt, mutta että ei tässä niinku mitään se ihmeempiä. Jos Nikolalle saman kysymyksen, että miten tuo väsymys painako toisella puolella? No tietysti kun annettiin KuPSin pitää palloa mun mielestä liikaa ja vetäydyttiin ehkä vähän liian alas, niin tietysti siinä väsyy, mutta tää on fudista. Että kyllä välillä väsyttää, välillä ei. En mä tiedä, onko se mikään semmoinen selitys. Sitten otetaan lehdistöltä kysymyksiä pelaajille. Helleni, kiitos Nikolai Tuomas hyvistä kommenteista. Kiitos. HJK:n päävalmentaja Mika Lehkosuolle annetaan puheenvuoro. Ja itse asiassa tässä on kaksi semmoista valmentajaa, jotka tuntee toisensa pelitavat aika hyvin. Miten sä näet tänään tämän pelin kulun? Joo, erittäin kova peli. Että jotenkin MM-kisat jäi tänään päälle. Että oli aika hurlum hei molemmilla useita erittäin hyviä maalipaikkoja noiden neljän tehdyn maalin lisäksi ja ehkä niin kuin vähän liikaa ja molemmat hyökkäs paremmin kuin puolusti tänään. Niin, aika paljon KuPSilla oli tilanteet ja yllättävän paljon KuPS pääsi kyllä sen tilanteeseen. Miten sä näit, oliko teidän joukkue tiivis nyt tänään vai minkä piikkiin vai KuPSin hyvyyttenkö tämä nyt laitetaan? Niin kuin sanoin, molemmat joukkueet hyökkäs paremmin kuin puolusti ja tarkoittaa sitä, että kyllä KuPSikin hyökkäs erittäin hyvin. Ja totta kai molempien joukkueiden puolustamisen tiiveys ei ollut niin hyvää kuin se hyökkäämisen vaarallisuus. Ja sieltä sitten puuttuu Sylleri, Väyrynen, ovatko he kotona lepäämässä vai onko tähän joku muu selitys? Joo, älä unohda Sebastian Sorsaa. Mutta he ovat kaikki, Sylleri ja Sorsa on loukkaantuneena tuolla pääkaupunkiseudulla ja Väyrysellä on vaimo viimeisillään ja hän jäi sinne odottamaan alkavaa synnytystä ja he olivat sen takia pois. Minkälaisia kokonaisarvosana on omalle joukkueelle? No ei, kyllä on muuta se niin kuin tässä jo
sanoin, että hyökkääminen oli kyllä vaarallista. Päästiin niin kuin KuPSkin monille hyville paikoille, mutta semmoinen joukkue puolustaminen kokonaisuudessaan, niin se ei missään nimessä ollut hyvää ja siihen pitää taas kiinnittää ensi kerralla tarkempaa huomiota. Laitetaan sitten Markolle puheenvuoro. Onnittelut Marko erittäin hyvästä pelistä. Ensinnäkin kiitos yleisön puolesta, jota oli ennätys yleisö tänään. Miten Marko näet pelin tänään? Mun mielestä pelin alku, niin me aloitettiin melkein eka 9 minuuttia tai muuta, niin tosi hyvin ja positiivisesti. Lyötiin painetta HJK:lle ja sitten erittäin hyvä joukko, kun on vastassa, niin niistä, mitä säkin mainitsin, niin vastahyökkäyksinne sai luotua tilanteen ja sai sen myöskin erikoistilanteen, mistä tuli maali. Mun mielestä karvan verran ekan 10 minuuttia niin tapahtumiin nähden, niin vastaisesti klubi pääsee johtoon. Ja sitten klubi pelaa hyvin kontrolloidusti ja hyvin yhdessä se paketti ja sitä on vaikeat murtaa, mutta saatiin aika hyvin painetta aikaiseksi. Ja sitten me tulee tasapainon kanssa pari nukahdusta ja hyvä joukkue rokottaa niistä tilanteista. Ja siellä on hyviä yksilöitä ja hyvät selkeät hyökkäystavat määrätystilanteissa. Ja ne pääsi sitten 2-0 johtoon ja aika harvoin varma klubi vasta sitten sieltä punneritaan takaisin. Mutta mulle toisella puolella niin iso kiitos meidän pelaajille, että siellä me käytiin puolella läpi. Ollaan käyty treeneissä läpi, että tässä sama aika kun koitetaan pelata tiukkaan tahtiin, niin pitää taktiisia variaatioita ja muita käydä läpi. Vaihdettiin toisella puolella, ainakin yritettiin tehdä kaikki. Me pistetään 3 alakertaa ja välillä 2 kärjellä ja sitten peli lopussa taas lyödä niin omaan muotoon takaisin, missä me oltiin niin normaali peli tavalla. Niin siihen, että pystytään tekemään muutosta ja pelaajat pysyvät siellä oikealla alueella ja saada HJK paineeseen. Ja mun mielestä ihan ansaittu ainakin tasuri ja sama kuin oli viime viikolla, että tietty jos pelataan näitä kärkijengejä vastaan ja on pettynyt olo tasuriin, niin kai se sitten jollain tavalla on hyvä merkki. Niin vielä siitä klubin vastaisku pelaamisesta. Painotittu nimenomaan sinne keskimmäistä keskikenttämeen ei saa olla niin ylhäällä, sillä heidän takana oli kyllä aukko. Niin, se on aina joku on väärässä paikka tai joku aina näissä, että kuten mun mielestä Pasanen sanoi näissä MM-kisastudioissakin, niin on se nyt kyllä jokainen joukko pelaa vastahyökkäyspeli. Jos se paikka tulee, niin siitä lähdetään satuttaa. Ja me oltiin siinä kohtaa karvan verran semmoisessa tilanteessa, että ei pitänyt siinä kohtaa tulla menetystä ja meidän tasapainokentällä ei ollut ihan kauhean hyvä. Ja hyvä joukko, mutta pitää muistaa, HJK teki ne kyllä nätisti. Ne on hyviä pelaajia ja hyvillä liikkeellä, niin ne teki ne maalit nätisti. Mutta turhaan etsi virheitä, siinä oli paljon hyvääkin. Oli paljon hyvää ja hyviä maalintekotilanteita, laukaukset 14-9 KuPSille ja maalintekotilanteet kyllä näin keltamustalla sydämellä katsottuna oli kyllä meille. Oletko samaa mieltä? Joo, ja totta kai HJK on puolustanut vanha-aikaan tosi hyvin joukkueena ja eikä niillä kauheasti ole maaleja tehnyt. Ja kyllä mä vähän peliä ennen niin lupailin, että ei KuPS tule ujosti pelaamaan ja mun mielestä pelaajat ainakin toteutti sitä tänään kentällä. Mikalle kysytään seuraava peli. Peli on sitten jo mestareiden liigaa minun käsittääkseni. Miten tässä nyt mennään 15.7. muistaakseni otteluun? Miten tässä nyt mennään seuraava viikko? Joo, mehän pelattiin seuraavan viikonlopun peli jo 6. päivä huhtikuuta, jolloin tässä on tosiaan 1,5 viikkoa suurin piirtein seuraavan peli. Ja se antaa meille mahdollisuuden huilata tässä muutaman päivän ihan vapaalla, jolloin päästään vähän jalkoja leputtamaan ja mieltä leputtamaan tästä kovasta tahdista, mitä kaikilla Veikkausliigan joukkueilla on tästä takana kesäkuun jäljiltä, heinäkuun alun jäljiltä. Ja sit me heitään siinä harjoitella kuitenkin muutamia kertoja ennen kuin lähdetään Makedoniaan. Niin voitko kertoa siitä joukkueesta, miten sitä on skoutattu nyt? No siellä on meillä tänään ollut tai tainnut päättyä jo Rabonicin peli ukrainalaiset joukkueet vastaan. Siellä on meillä ollut ihminen katsomassa ja lisäksi edellisestä pelistä Hajduk Splittiä vastaan, niin sieltä on videomateriaalia
pelistä odottamassa koneella. En ole itse asiassa vielä katsonut sitä peliä, koska keskityin tietysti näihin Veikkausliigapeleihin ensin. Ja tässä on hyvä aika lähipäivinä sitten alkaa tutustua vastustajaan. Hyvä, kiitos. Sitten otetaan lehdistöltä. Joo, Koposen Pekka Veikkauksesta. Teit yhden vaihdon 72 minuuttia, joka minun mielestäni on niin puolustuspään tukemiseen tähtäävä. Jätit kaksi vaihtoa tekemättä. Oliko siihen joku erikoinen syy? Niin, siis aina kun vaihtoja tekee tai jättää tekemättä, niin siihen on aina erityinen syy. Eli en kokenut siinä hetkenä, että ne pelaajat, jotka sieltä vaihdosta olisi tullut, niin olisi tuonut lisää. Totta kai muuten olisin tehnyt vaihtoja. Ja se vaihto, mikä tein, ehkä siinä oli myöskin, että me saataisiin sitä keskialuetta vähän paremmin tukkoon ja kontrolloitua ja oli yritys saada, mutta ehkä se sekään ei nyt sinänsä tuottanut tulosta. Martti oli. Martti Tanninen Iltalehdestä. Mennään vielä tuohon tulevaan karsintapeliin. Tässä ottelussa te olitte aika paljonkin välillä vastaanottavana puolella. Laukaukset oli 24-40 kutsille maalia kohti maalia ovi. Niin miten se mun mielestä palvelee nyt sitten tuota tulevaa ottelua, koska voi olla, että siinäkin ehkä pikkusen joutuu alakynteen. Niin en osaa vielä tosiaankaan sit vastustajasta sanoa, että mikä ensimmäiset ehkä niinku, viestit siitä joukkueesta on kyllä niin, että vähintäänkin tai semmoinen hyvä veikkausliigatasoinen joukkue vähintäänkin. Ja tänään oli erittäin kova peli, KuPS pelasi hyvin ja luulen, että varmasti palveli. Ja me saatiin hyvä muistutus myöskin meidän puolustamisesta, että me ei voida elää mitä on viimeiset 10 peliä tapahtunut, vaan meidän pitää taas joka päivä, joka peli tehdä se sama tiivis joukkue puolustaminen lähtien ylimmästä pelaajasta päätyen siihen alimmaiseen pelaajaan. Se on sitä joukkue puolustamista ja se on hyvä, että ehkä KuPS tänään teki ne pari maalia ja se on meille muistutuksena. Toisaalta me oltiin välillä muista äärettömän vaarallisia ylöspäin ja se osa-alue oli ihan hyvin kunnossa. Vielä tuosta ottelusta sen verran puolijalla nähtiin harvinainen tilanne. Törnes maalivahti harjoittelee puolijalla. Miten kommentoit tätä? En ole ennen nähnyt pelaavan maalivahdin harjoittelevan puolijalla. No en mä kutsu sitä harjoitteluksi, mutta enemmän se oli sitä vireystilan ylläpitoa, että se lämpö ja vireystila ei laske sitten siinä 15 minuutin aikana. Onko vielä kysytty? Rajamäelle, että jäikö Rajamäelle minkälaista mielikuvaa pelin tuomarista? Meillä on hyvä Veikkausliiga teki edellisvuonna pari vuotta ollut käytössä semmoinen palautekanava, mitä käytetään erotuomarista. Ja siitä saakka mä en ole kommentoinut lainkaan erotuomariin, niin meillä on selkeä palautekanava ja sieltä keskusteluyhteys on erittäin hyvä tuomareille. No niin, kiitos. Lopetetaan tähän ja toivotaan tällaisia pelejä lisää.